Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivala 15. heinäkuuta. E-type, DJ Momo, Captain Jack. Lämmittelijänä alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 Tarviko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen jo 40 vuoden kokemuksella. Riukkat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. Kevän fiiliksen, ralliratti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Saatana. Jytkä viivalle kuin tikkusoltaan, ei hätää, meiltä tehoimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin, amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Eikä kiesi sinä käännä päitä huoltiksella, ei hätää, tilaa uudet kodisarjat, meiltä, amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Ujaa laatua lasikuidusta. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245 Saatana. 3 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankuja 4 92500 Alivieska. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Keimon kauppa. Alivieskan tien varrella. Tervetuloa hakemaan läheltä ja kaukaa. Oi vittu. Eikä kiesi sinä käännä päitä huoltiksella, ei hätää, tilaa uudet kodisarjat, meiltä, amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Ujaa laatua lasikuidusta. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään. Renkaat, ei uudopeiskaralinenkaat. Sutasinko ratasliksis? Älä jää sutimaan paikallesi. Saatana. Amisauto KY, ajaa edestä ja takaa. Vittujen kevää. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suunnitteluja. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Kevän fiiliksen, ralliratti 349, lisämittarit 299,
Oikein kevät. Suomi-Mongolia seura juhlistaa mongolipäivää. Pistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Tarviko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liukat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous. Jumalauta. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Tarviko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liukat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Saatana. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Jumalauta. Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankuja 4 92500 Alivieska. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Teillestä tuttu kauniita rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuisa suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oi saatana. Tai nähnyt UFOista pelottavia unia. Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankuja 4 92500 Alivieska. Vittu. Eikä kiesi enää käydä päitä huoltiksella. Ei hätää. Tilaa uudet kodisarjat meiltä. Amistautu Koy. Ajaa edestä ja takaa. Lujaa laatua lasikuidusta. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Jumalauta. Mersulikkoni kansan kaikkiin tarpeisiin. Amistautu Vittu. 49212 Nuljuntawaara. Amistautu Koy. Ajaa edestä ja takaa. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Mersulikkoni kansan kaikkiin tarpeisiin. Amistautu Koy. Perärykimääntie 82 49212 Nuljuntawaara. Amistautu Koy. Ajaa edestä. Saatana.
kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet. Voi vittujen kevää! Aliveskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Voi saatana! Perärykkimääntien 82 49212 Nuljuntavaara. Alisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Jumalauta! Ei hätää, veruile autosi uudelleen. Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla. Amisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Alivieskan vapaamuurareiden salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa, älä kerro kenellekään. Kevän fiiliksen, ralliratti 349, lisämittari 299, seosmittari 549. Amisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremman aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliveskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että... Vittujen kevää! Voi vittu! Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kakkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 5234 523. Tuiskulassa nähdään. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut UFOjen sieppaamaksi? Tai nähnyt UFOista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankuja 4 92500. Voi vittu! Liititseekö diskantti? Nuulaako kaverit sinulle? Tilaa nyt 200 watin supparisarja. Tarjouksessa vain 65. Amisautokoy, ajaa edestä ja takaa. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Aliveskan tien
varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Kuin tikkusoltaan, ei hätää, meiltä tehoihimet suoraan nousevan auringon maasta. Tuplakaasari, peltipakosarja, tehovaimennin, amisoltakoy, ajo edestä ja takaa. Saatana. Koratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaan nyt. Vittu. Ajo edestä ja takaa. Helvetti. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Eivätkä minut enää vilkuile. Ei hätää, veruile autosi uudelleen. Zebra, leopardi tai plyysikuvioilla. Omistautukoon, ajo edestä ja takaa. Ja niin kohta sinäkin. Viihditsekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarjat tarjouksessa vain 65. Omistautukoon, ajo edestä ja takaa. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Glutenesmyrenkaat, ei uudopeiskaranlinenkaat, sutosi koratasliksit, älä jää sutimaan paikallesi, vaan tilaan nyt. Omistautukoon, ajo edestä ja takaa. Viihditsekö diskantti? Nauraako kaverit sinulle? Tilaa nyt! 200 watin supparisarjat tarjouksessa vain 65. Omistautukoon, ajo edestä ja takaa. Suomi-Mongolia-seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Mitä helvettiä? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisil häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil, häpytäiden poistaja. Pubisil, häpytäiset. Tarviiko Sonnisen lypsyä tai lampaasi törintää? Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liukat kädet ja raaka työ. Erkki Armas, vaikeudet lyö. Eikä kiesisi enää käännä päitä huoltiksella. Ei hätää, tilaa uudet kodisarjat meiltä. Omistautukoon, ajo edestä. Mitä helvettiä? Lasikuidusta. Suomi-Mongolia-seura juhlistaa mongolipäivää. Yhdistäkäämme kansamme suureksi jälleen. Kiitos. Onko kupinaa karvaosastosta?
Ei hätää. Osta uutta Pubisilla häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisilla häpytäiden. Jumalauta! Kaikki kotitalouden ruoka ja Vittujen vittu! tarjoaa Teimon kauppa. Taliveskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamohto ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Saatana! Hyvän fiiliksen ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto Oy, ajaa edestä ja takaa. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamohto ja Voi vittujen kevää! Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta. Vittujen Ammattitaitoinen vittu! henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kaksoset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Hyvän fiiliksen ralliratti 349, lisämittarit 299, seosmittari 549. Amisauto Oy, Jumalauta! takaa. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-Type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 52 34 523. Tuiskulassa nähdään. Tarviko Sonnisen juttuja tai lampaasi öljyä? Sovittaja Erkki Örmät Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemus. Tiukat kädet ja raaka työ. Erkki Örmät vaikeudet työ. Alivieskan ufokontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan ufokontaktin ryn kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 24 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan ufokontaktin ry 4 925 0 Alivieskan.
tapaamaan tai nähnyt ufoista pelottavia unia. Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan ufokontaktit ry kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245 283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan ufokontaktit ry, toimittajankuja 4 92500 Alivieska. Ottenaa vilkuille! Ei hätää! Peruille autosi uudelleen! Teepra, Leopardi tai Plyysikuvioilla! Valmistautu pois! Ajaa edestä ja takaa! Ja niin kohta sinä! Eikä kiesi enää käännä päitä huoltiksella! Ei hätää! Tilaa uudet kodisarjat! Meiltä! Valmistautu koy! Ajaa edestä ja takaa! Lujaa laatua! Lasikuidusta! Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pumisille häpytäiden poista tärpästiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pumisille häpytäiden poistaja. 508, 500... Päivä, no mitä sinulle? Listalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Hittalainen kun minun pesukoneema rikki ja minulla on viimeiset puhtaat kalsaset menossa. Oho, siinä taisi kyllä mennä viimeisetkin. Teosmittari 549. Valmistautu koy. Ajaa edestä ja takaa. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että nurki. Tarviko Sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädessä raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. Alivieskan vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suhteiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tuossa paikassa älä kerro kenellekään. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa Alivieskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että nurki. Joo, nähellään tuosta. Morjes. Paikallesi, vaan tilaan nyt! Amissautu koy! Ajaa edestä ja takaa! Ja uninterrohkeet jäätelöt nyt kaupoissa. Makuina suklaamohkeli cheesecake Amerikan Derby. Fantastisen hyvää tästä itsekin tykkään. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaatsu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upo-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmat vimmat alta aikaisesti. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaatsusta. Tarviko Sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädessä raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. Sinä kuuntelet Toive-radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden.
jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia kädenpuristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Bensaleikkari kansan kaikkiin tarpeisiin. Amisauto K. Perärykimääntie 82 49212 Nuljuntavaara. Amisauto K. Ajaa edestä ja takaa.